Heipä hei! Ja tänään kokeillaan jotain, mistä mulla ei ole mitään hajua. Tämä peli on osana Itch.io:n, hetkinen, mikä tämä nimi on, Bundle for Racial Justice and Equality bundlea. Ja tämä on kaksiulotteinen lentosimulaattori, joka kehui, että se on, kuulkaas, siinä on oikeita lentokoneita ja oikeita kenttiä ja kaikenlaista. Mä en ole kokeillut tätä, mä en ole edes avannut tätä aikaisemmin. Tämä on ensimmäinen näyttökuva, mikä siitä tulee. Sen verran testasin, että se lähtee käyntiin. Joten, mistä on kyse ja mitä tapahtuu, niin kokekaamme se yhdessä. Bundle for Racial Injustice and Equality muuten maksaa vähintään $5, ja jos maksaa sen tai sen yli, saa yli 700 peliä ja luovaa teosta, joten hinta ainakin on kohdalla. Jostain syystä toi ei kaappaa mun hiirtä. No nyt, English, yes, go to the game! Okei, niin kuin epäilinkin, niin tunnista joystickia vaan. Down arrow descent plane, up arrow climb plane. Tää on jo nyt hankalaa, kun sen pitäisi olla just toisinpäin. Vast, kaksoisvee increase please S, decrease please G, flaps ja B. Okei. Okay. Elikkä aika selkeä. Sign up, write your name. Minä olen P. Write your mail. Täytyykö mun oikeasti kirjoittaa mun sähköposti? Kokeillaan. Start. Jaha. Tähänkö jäi tämä video? Start. Sorry, something went wrong. Please check your internet and try again later. You can't connect. Contact us. Jostain syystä, kun mä käynnistin sen uudestaan, niin se vaan tuli. Alright. Settings. No, ne ei ole kovin kummoiset. Play. Eiköhän sitten playata. Departure. Okei, ei ole valtavasti vaihtoehtoja. Mennään Heathrowhun. Ja lennetään sieltä Charles de Gaulleen. Ei mennä nyt ihan Atlantin yli heti. Ja sitten on, voi valita lentokoneita. Äärimmäisen tarkat mallit ja nuo liverit. Erinomaista, kannatettavaa. Otetaan 320, koska Airbus on aina Airbus. Alright! Nostetaan nopeutta. Go! Okei. Okay. Gear up. Flaps. Retract. Oh shit! Ai niin, tää toimi tosiaan väärällä logiikalla. Aha, destination. Myönnään nopeasti. Siistiä. Hei, flaps. Noni. Tässä on reverser, mutta tää ei yhtään sanonut, että mikä niin kun, tää reverserien nappi oli. Ehkä se oli R. Mutta mä en paina sitä nyt ilmassa, koska se on tota, siinä voi helposti käydä huonosti. Nyt me laskeudutaan. Tää on tosi hämmentävää, kun nää on väärinpäin nää ylös- ja alasnapit. Oh shit, me ollaan ihan liian korkealla. Vedetään. Ups. Jehei! Mä käänsin väärään suuntaan. Excellent! Kokeillaan uudestaan. Mua vähän hämää tässä varmaan se, kuinka realistinen tää on, ja koska mä en kuitenkaan ole oikea pilotti,
niin se tarkoittaa sitä, että kun mennään realismissa tälle tasolle, niin mun on hankala sopeutua siihen ihan äkkiseltään, mutta kokeillaan, jos me pärjättäisiin tällä kertaa. Gear, flaps up, gear up. Okei, nyt mä en halua mennä mitenkään erityisemmän. Mä en oikein ymmärrä, mikä toi... Mä oletin, että toi olisi niin kuin... horisonttiviiva, mutta sekin menee väärinpäin. Kun se on noin, niin me laskeudutaan. Eikö niin se näyttää mun asennon suhteessa maahan? Joo. Niin joo. Tää on kyllä aika hankala, kun tässä ei oikein näe mitään. Mä tiedän, että ne simulaattorit, joita mä oon lentänyt, niin ne ei ole ihan näin realistisia. Mutta kun mä oon tottunut siihen, että näkee eteenpäin, niin se on niin kuin, oh shit, mehän ollaan ihan täällä. Oh shit. Toi on niin hämäävää, että kun alaspäin on nokka alaspäin ja ylöspäin on nokka ylöspäin, mikään lentojuttu ei toimi niin. Ja... Ilmeisesti niitä ei myöskään pysty muuttamaan. Ei. Mun on varmaan pakko lentää niin matalalla, että mä näen maan. Muuten siitä ei tule mitään, joten vielä kerran. PHRS Airlinesin tämä turvallisuustilastot ei nyt tule olla tässä vaiheessa ole kauhean ihmeellisiä. Mä ajattelin, että pitäisikö kokeilla toista konetta, mutta näköjään mä voin tässä kohtaa elämää käyttää vaan 320. Mun ehkä täytyy unlockata nämä muut. Okei, fly. If you fail, fly and fly again. If you first don't succeed, then fly again. Okei, nyt. Bird strike has happened. Please land as soon as possible. En mä voi, jos se lukee näin. Okei, okay, fuck off! Joo, mä tajusin. Hei. Okei. Okay. Tämä bird strike on sarjassa fataali. Paina kaikkia nappeja, se ei mene pois. Mä en tiedä, lennäks mä vai... Onks mä vai mikä on? Jälleen kerran, realismin taso on vähän liian kova mulle, niin mä en handlaa tilannetta. Okei, kokeillaan vielä. Jos mun selkeästi puutteelliset taidot pilottina pelastais meidän matkustajat tällä hetkellä, kokeillaan vaikka eri reittiä. Jos se johtuu vaan siitä, jos mennäänkin Lemd on Espanjan pääkaupunki, joka siis on... Miten mä voin muistaa Espanjan pääkaupungin nimeä yhtäkkiä? Sellaista se on, kun joutuu miettiä kerralla. Noniin, katsotaan. Täällä on vähän erilainen lentokenttätausta, joten nämä on erittäin realistisia nämä lentokenttäjutut. Okei. Okay. Ja... painoin väärän nappia taas. Kyllä tää katot tästä. En mä noit vähemmän realistisia... lentosimulaattoreitakaan osannut heti lentää, niin se tässä on. Kier ylös, flapsit, niin, ja nyt mä pysyn niin matalalla, että mä näen koko ajan, missä on toi maan taso, niin sit mä myöskin pysyn perässä siitä, että onko mennyt ylöspäin vai alaspäin, miksi flapsit on, Okei, nyt mä oon taas ihan... Miten mä oon yhtäkkiä näin korkealla? Me ollaan tulossa perillekin kohta. Ai! Toi on niin hämäävä toi ylös alas väärinpäin. Anteeksi, siis oikeinpäin, koska tämähän on realistisempi kuin mikään simulaattori, mitä mä oon aikaisemmin lentänyt. Ähm.
Gear up, flaps retracted. No, gear up. Mä painoin kyllä sitä nappia. Okei. Okay. Tää mulla on liikaa speedia, niin onkohan tässäkin tota... Vähän tässäkin tota... Toi... Nyt mulla on speed nollasta, mutta mä en hidastu. Tai jos mä laitan flapsit. Okei, nyt mun täytyy miettiä, mihin suuntaan mun täytyy mennä, että mä laskeudun. Okei, ja gear down. Gear. Brakes. Reversers. Miks transported passengers 0-150 ja 0 XP:tä? Hei, se oli täydellinen lento. Mikä siinä oli vikana? Olisiko mun pitänyt tehdä tässä tuossa lähtövaiheessa vielä jotain? Niin Madrid tietysti. Mut joo, kyllä mä noin niin yleisesti käytetyt lentokentät, että noin mä tunnistin suoraan. Mä ajattelin, jos siinä olisi ollut muuta tietoa, mutta edelleen 0 XP:tä. Miksi mulla on 0 XP:tä, vaikka mä lensin hienosti? Nyt lennetään valtavaa, mutta ei A320-pisellä voi lentää tämmöistä lentoa. Tää mä pystyn pitchaamaan tätä tälleen, kun mulla on paikallakin. Aika hienoa. Oo! Realismi! Kerro flaps. Holy smokes, miksi mä oon näin korkealla? Mä oon koko ajan vaan korkeammalla. Tää menee koko ajan vaan ylöspäin. Mä luulen, että mä rikoin tän. Ei maha mitään. Tää on vaan liian realistinen tää lentosimulaattori, joten mä en onnistunut tämän selättämisessä. Olen hyvin pahoillani, tiedän, että olet kaikki pettyneitä minuun, mutta toivottavasti kestätte tämän ja katsotte minun striimejä ja videoita joskus jatkossakin. Nyt tämän myötä minun kuitenkin täytyy sanoa vain syvät anteeksi pyyntöni. Olen selkeästi ollut pettymys teille kaikille, joten...